välttämättä sekaisin mene, jos muutama kysymys esitetään. Tähän he ovat tottuneet ja nyt on kaikki valmiina sitten alkamaan tähän 80-vuotisjuhlaotteluun ja Suomella vastassa kaikkien aikojen menestynein joukkue maailmanmestaruuskisoissa, kolminkertainen maailmanmestari Brasilia. Erik Fredriksson puhaltaa pelin käyntiin. Ikäläinen Suomen joukkueen kapteeni antaa Ukkoselle. Ukkonen, jolla on pieniä jalkavaivoja, yrittää hyvää pistoa sinne liukselle, mutta Carlos ottaa maalissaan pallon. Sellaista kaveria, jotka olivat olympiakarsinnoissa Boliviassa mukana. Siellähän Brasilia voitti Bolivian ja nyt Rantasella paikka. Pallo tulee Rantasen päähän, mutta pusku menee. Toivottavasti ennätys nyt rikotaan. Tanskan maaottelussahan oli hieman alle 30 000 katsojaa. Ennen Euroopan kiertuetta otti tehtävän vastaan. Brasilialainen jalkapalloiluhan maajoukkuetasolla on ollut melkoisen sekaisin ennen tätä turnausta puolelta ja Kari Ukkonen sitä antamaan. Ukkosellahan on erittäin vaaralliset kulmapotkut. Hän keskittää ne yleensä tuohon maaliluukulle kierteisinä. Nyt menee hieman pitkälle. Jallua sieltä tavoitetaan. Rantanen saa tuon pallon ja sitten saa Europeus, joka tuikkaa pallon ainakin toiseen kerrokseen. Jari Europeus, Österi IF:n pelaajia ja tässä Ukkosen kulma uudelleen. Jari Rantanen on siellä takana. Tiainen, Ajax Amsterdam. Sitten Lius pääsee liukkaasti sieltä läpi, mutta Fredriksson näyttää maalipotkua. Laiset tulevat oikealta laitaa. Keskeltä ei löydy kuitenkaan kuin suomalaisia. Erkka Petäjä jälleen antaa taakse Ikäläiselle. Ikäläisen nopea pisto Jelmille. Jelmillä paikka, mutta Carlos on 80-vuotisjuhlia saadaan viettää suomalaisen jalkapalloilun kannalta erittäin otollisissa ja suotuisissa oloissa. Joukkueen kapteeni Rai antaa kierteisen vaparin, jonka Laukkanen tuolla maalissa hienosti ottaa itselleen. Siinä brasilialaisjoukkueella jo harmaita hiuksia. Lahtinen onnistuu pitämään pallon. Tiainen tavoittelee Jelmiä. Ei suinkaan vaan rajaheittoa ja Aki Lahtinen sitä linkuamaan jälleen. Tyypillinen suomalainen tekopaikka tässä. Lahtisen pitkä heitto tuohon etunurkalle. Onko suomalaisia? On! Ja siellä on maali! Ari Chico Jelm, jonka lempinimi Chico. Brasilian yhden tähden lempinimi ja Chico on maalintekijänä. Paperisilppua lentää Helsingin Olympiastadionilla. Suomi johtaa 1-0. Näistä on suomalaiset ennenkin tehneet maaleja. Lahtinen heittää brasilialaispelaajasta, tulee pallo ja sitten se pomppaa Jelmille ja hän puskee ohi maalivahti Carlosin. Suomi johtaa 1-0. Ottelu oli pelattu 15 minuuttia. Saman tien loppui myös samba täällä katsomossa alkaakseen uudelleen, mutta koska tuo samba-orkesteri on suomalainen, täytyy tuossa välillä varmasti iloita ja lopettaa soitto, mutta nyt se jatkuu jälleen. Tässä nähdään varmasti mielenkiintoinen ottelu. Brasilialaiset tuskin tyytyvät tähän asemaan, vaan tulevat nyt entistä innokkaammin. Nelsinho. Ja siinä tulee paitsio. Mirandinha on paitsiossa. Ja yrittää nyt Fredrikssonille esittää siinä omaa mielipidettään asiasta, mutta se on turhaa. Tässä näette Nelsinhon keskityksen. Mutta kun pallo tulee tänne, niin Mirandinha jää paitsioon. Kyllä pallo tuli sen verran taaksepäin, että Mirandinha jäi paitsioon ja tuo maali hylätään. Tanska-ottelussahan Jari Rantanen oli mainiolla pelipäällä, hän oli hyvässä paikassa. Jelm jälleen vapaana. Liukselta hyvä syöttö hänelle.
Josimar kuitenkin taiteilee pallon kanssa, taiteilee hieman liikaa, sitten pääsee Lius vetämään Carlosin näppien kautta pallo yli. Edu. Miller. Juokseeko nyt suomalaisista karkuun? Laukkanen tulee jälleen tyypilliseen tyyliinsä ulos tuolta maalista. Tiaisen syöttö epäonnistuu, hän saa kuitenkin pallon uudelleen. Sitten Ukkonen, Ikäläinen. Rantanen oli siinä keskellä vapaana, mutta Ikäläinen yritti tuonne pistopalloa Ismo Liukselle. Mirandinha otettiin pois. Hieman ensimmäistä puoliaikaa ja koko 45-minuuttinen. Nojailemaan ja näyttelee siinä sitten joitakin merkkiä. Geraldau laukaus ja se tulee Romariolle, mutta tuore mies ei kuitenkaan heti ensi mestaruussarjassa. Vetäjän nosto tavoittaa Rantasen ja sitten tavoitetaan myös Ismo Lius. Ispi vetää. Samaan aikaan täällä poliisisoittokunta jo valmistautuu puoliajan viettoon ja ryhmittyy tuohon itäkatsomon eteen soittamaan. Romario pääsee kuitenkin vapaaksi ja pistää pallon maaliin. Ruotsalaistuomari Fredriksson näyttää palloa keskiympyrään. Romario, tuorena miehenä kentälle tullut pelaaja, tasoittaa ottelun, kun peliä on pelattu. 43 minuuttia. 1-1. Tässä näette, kuinka helposti hänelle avautuu tuosta keskeltä väylämaalin tekoon ja tuonne takanurkkaan hän sijoittaa pallon hyvin ohi Laukkasen. Aki Lahtinen oli pelaaja, joka kaatui sinne Romarion eteen ja näin peli on 1-1. Edu tavoittaa Millerin, joka jälleen kärkkäänä on tuolla kärjessä. Hänen syöttönsä ei kuitenkaan tavoita brasilialaispelaaja. Suomalaispuolustus sählää kuitenkin nyt oikein olan takaa ja on tarjoamassa siinä johtomaalia brasilialaisille, mutta Fredriksson katselee sitten kelloaan. Se on 45 minuuttia käynyt tarkalleen ja silloin peli puhalletaan poikki. Vielä hieman testata tätä joukkuettaan, joka kesäkuussa on sitten Etelä-Amerikan mestaruusturnauksessa tosikoitoksessa. Tuon ottelun taikka näiden turnausotteluiden voitto merkitsee Brasiliassa varmasti paljon. Laukkanen joutuu heti torjuntatöihin. Hyvin Rantanen jakoi pallon tuonne laitaan, josta Ismo Lius yrittää Jelmiä tavoittaa. Brasilialaiset kuitenkin pelastavat ja lähinnä tämä mies Geraldau peippailemassa löytää laidalta sitten Valdun. Valdu saa siitä pomppivan pallon Erkka Petäjän jalasta. Romario löytyy keskeltä. Miller antaa tuonne taakse. Edu ja hänen vetonsa, mutta Laukkanen pystyy torjuntaan. Luo haltuunsa Valdu. Siinä vastassa oli Europeus, Romario. Edu. Pekonen katkaisee hyvin Edun syötön. Valdu. Rai, jolla pituutta saman verran kuin Sokratesilla veljellään. Ja sieltä tulee sitten Valdun läpisyöksy ja pallo tuosta etunurkasta sisään. Brasilia johtaa 2-1. Ja tällaisia kuvioita ovat nämä miehet opetelleet katsomolle näytettäväksi. Näitähän me olemme tottuneet näkemään. Brasilialaiset ovat innoissaan, he johtavat tätä ottelua nyt 2-1, kun ottelua oli pelattu 4 minuuttia. Toista puoliaikaa ja etunurkasta pallo uppoaa sisään. Valdu pääsee siitä suomalaiselta karkuun ja Europeuskaan ei ehdi tuossa jalkaansa pistää väliin, kun Valdu laukaisee komeasti etunurkasta 2-1. Kotoisiksi tällä kentällä oman joukkueen kannatusrytmit soivat tuossa. Suomalaiset sen sijaan ovat melkoisen hiljaa ja suomalaisia kannatuslauluja täällä ei kuulu. Valdu pääsee jälleen keskeltä yksin, mutta vetää metrin ohi maalin. Tällä kertaa Lahtinen oli siinä
peittämässä hänen laukaustaan ja mies meinasi tehdä jo ei pistoin eikä seinäsyötöin. Selviä vaikeuksia suomalaisilla on ollut nyt murtaa brasilialaisten puolustus. Tuossa keskikentällä on jotenkuten palloa saatu liikuteltua, mutta sitten pallon kulku pysähtyy tuohon 20 metriä ennen Brasilian aluetta. Ja tuossa ei ollut paitsiota. Miller pääsee yksin harhauttamaan Laukkasen ja tekee maalin. Näin Brasilia siirtyy 3-1 tässä ottelussa johtoon ja tuo tilannehan lähti melkoisen kaukaa, kun Miller sitten päätti tuon läpisyöksynsä. Tässä näette, Miller on siellä yksikseen. Ilmeisesti ei ollut sitten paitsiossa. Tuolla toisella laidalla täytyy olla joku suomalainen pelaaja ja näin ei paitsiota liputettu ja Miller kiertää myös siitä sitten Kari Laukkasen, työntää pallon tuonne itselleen eteen ja aivan tyhjään maaliin hän pääsee siirtämään brasilialaiset 3-1 johtoon. Ja tämä mies oli mukana myös nuorten maailmanmestaruuskisojen 85 turnauksessa ja siellähän Moskovassa silloin Brasilia oli maailmanmestarijoukkue. Nuorten maailmanmestari siis 85. Ottelu oli pelattu 7 minuuttia tuosta edellisestä maalista, 57 minuuttia siis pelattu ja Brasilia johtaa 3-1. Romario pääsee europeuksen enää edestä kääntämään kohti Laukkasen maalia, mutta pari metriä numero 13. Ja suomalaisilla siellä tilanne. Peli jatkuu, vaikka Carlos näyttää, että hän on loukkaantunut. Ilmeet kertovat, että lonkassa on jotakin kipua. Tässä näemme tilanteen uudelleen. Ukkonen lähettää tuonne liukselle, mutta on luonnollista, että Carlos ei sitten enempää riskeeraa omaa terveyttään tuolla maalissa, vaan hän siirtyy vaihtopenkille. Hänen tilalleen tulee maalivahti Vasco da Gamasta Regis. Teki Brasilian 3-1 johdon. Suomalaisten hyvä 1-0 johto siis kääntynyt 1-3 tappioon. Tauriainen ja hän kolauttaa sitten heti sillä tavalla, että Retsis joutuu tiputtamaan pallon, se tippuu harmiksemme tuohon maalipuuhun. Nelsinju pääsee katkaisemaan suomalaisten hyökkäyksen ja brasilialaiset toimittavat vahingossa pallon ulos. Tässä näemme tilanteen uudelleen. Hjelm antaa hyvin Tauriaiselle ja tuore mies lataa kovan pyssyn, jonka sitten Retsis torjuu, mutta Nelsinju heittämässä Brasilian rajaheittoa. Dunga tulee sitä hakemaan. Hän antaa kuitenkin suoraan Jari Rantaselle. Hjelm ja hänen tykkinsä ja pallo pomppaa juuri tuosta Retsisin edestä. Ja petäjä ei pääse juoksemaan kahden brasilialaispelaajan välistä. Rai. Kierteinen hyvä kääntö tuonne Romariolle ja Lahtinen yllättyy. Romario tulee hänen ohitseen ja nyt on brasilialaisilla jälleen maalintekopaikka. Romario kuitenkin pyörittelee siellä liian kauan ja näin tilanne hukkaantuu. Ota sitten Italian maailmanmestaruuskisoihin joukkuetta. Romario uudelleen. Edu antaa nopean Nelsinjulle ja katsokaa kuinka nopea mies on. Ja sitten Miller, hänen kantapääkikkansa ei onnistu, ei käynyt kuin Portun ottelussa ja sitten on vapaana Rai. Kova tykki, jonka Kari Laukkanen upeasti torjuu. Sokratesin pikkuveli, 6 veljeksen henkilö Jyrki Hännikäinen on FC Kuusysin pelaajia. Romario ottaa kauniisti tuon pallon alas, antaa sitten nopeasti Valdulle. Europeus juoksee. Ja miten Fredriksson tuon tilanteen sitten toteaa. Ei anna siitä brasilialaisille minkäänlaista peliä. Nyt heittämään Rantanen pään yli tuonne maalille ja sitten tulee Jyrki Hännikäinen, mutta jalkaterä on sellaisessa asennossa, että pallo lentää. Ja nyt tulee brasilialaisille harha. Siitä pääsee näyttävästi Jari Rantanen nostamaan pallon Ismo Liukselle ja suomalaiset tekevät toisen maalin tässä ottelussa. Ja se tulee jälleen pääpuskusta. Ismo Lius siis maalintekijä. Hjelm teki myös puskien Suomen avausmaali.
Brasilialaiset tekevät harhasyötön, Rantanen säntää sen perään, keskittää, syöttää mukavasti ja näin Ismolius, uusi sinne pelaaja, puskee näyttävästi maalin. Peli on 2-3. Baldu uudelleen pallon kanssa, Hjelm yrittää ottaa häneltä palloa pois, Romario, pääseekö Europeukselta karkuun, Romario veto, mutta lähtee hieman toiselle puolelle kierteisenä, minne Romario itse oli sen tarkoittanut. Pitkä pallo tuonne Suomen päätyyn, josta Europeus kuitenkin pallon ottaa. Ikäläinen joutuu hieman sovittamaan askeliaan, että saa pallon toimitetuksi Laukkaselle. Ja saman tien sitten erotuomari Fredriksson puhaltaa tämän Suomen ja Brasilian välisen maaottelun